No niin, arvon juhlavieraat ja loistava Sisu-jengi. Meillä on suuri kunnia päästä tänne Stagelle. Tännehän on ollut valtava tunku, mutta meidät jostain syystä buukattiin ilmeisesti Ateenan esitysten perusteella, koska Mullikuorohan aloitti musiikillisen taipaleensa jo 4 vuotta sitten. Ja me ollaan siis jalkapallomiesten virallinen kuoro, joka fudiskentillä tähtää maaliin ja joskus osuu, ja täällä lavalla tähtää nuottiin ja joskus osuu sinnekin, jos hyvin käy. Mutta tänään meillä on lavalla muutama very special guest. Eli ihanat rytmisen voimistelun tähtöiset Bettina, Lotta ja Saga. Koska Sisu-jengin meininkiin tietenkin kuuluu se, että kaikki on kavereita keskenään ja tekee yhteistyötä lajista riippumatta, niin meillä on täällä myös lentopallon suuremmoiset daamit, beach volleyn suuremmoiset daamit ja myös Ilona naisfutiksen puolelta, eli ei pelkkiä mulleja tänään. Mutta kiitoksia me voitaisiin jakaa kaikille, mutta Hannele esitti ne aika lailla meidän puolesta ja me nyt täydennetään tällaisella toivon mukaan suuremmoisella musiikillisella ja voimistelullisella esityksellä. No niin, annetaan mennä, eikö se? Ei Mullikuoroa. Jos ette kuule, niin kuunnelkaa tarkemmin. Eli lisätään pieni interaktiivinen elementti tähän showhun, joka voi olla haastava, mutta mä luotan teihin. Eli ottakaa ne käpälänne sieltä esiin ja laittakaa niitä Jaakon osoittamaan tahtiin yhteen ja sitten mennään kunteen. All the leaves are brown and the sky is grey. And the sky is grey. I'm in for a walk on a winter's day. on a winter's day. I'll be safe and I'll warm be safe and warm if I was in LA. if I was in LA. Kalajoen tietä, oi kun onnistuin. Eteenpäin. To church, I'll pass along the way. Well, I got down on my knees On my knees, and I began to pray. I pretend to pray. To like the cold, Like the cold, he knows I'm gonna stay. he knows that Kalajoen tietä vai sua odottaa. Tule tänne tunne lämpösen, olen minun hetkinen. Kalajoen tiekat vai sua odottaa. Kalajoen tiekat vai sua odottaa. Mahtavaa voimistelua, mahtava biisi. Onko vielä lisää biisejä? Meillä on yksi toinen biisi ja tässä kun toi meni